Joo, hyvää huomenta. Tuli valitusta tässä heti, kun... Joo, viime jakso jäi tuonne vankit silloin siihen auttoon, mutta ei voi mitään. Satu, niinku, täällä on niinku tämmönen fake helppi. Eli asekauppa, no sellainen kuljettajat on pysäytetty. Okei, nyt tämä RG vissiin homma nyt päättyy. Että sitten on kirje sitten. Katsotaan mitäs täällä on. Sitä kommunisten roska, mitä? Nyt tämä, näin tämä on se yksi ajavarma, joka niinku vetosi siihen, että perhesyistä haluaisi tulla läpi. Ne piti käännyttää se. Eli ne poltti taloon, tappo koiran. Minä uhkailen, että se toivottavasti sama joku kohtaa meitä myös. Ei joo. Sillä se on jo huono tapaus, kun siis se vetoo siihen perhesyihin, mutta en mä voi tietää, onko se oikeesti. Kyllä yleensä niin, niin paljon huijaita, että mistä mä en tiedä, mikä on se aito ja mikä ei. En mä silti olisi voinut periaatteessa päästä, mutta joo. On täällä edelleen tämä erikein homma. Niin joo, ruvetaanpa nyt töihin tässä. En muista enää mikä päivä on, mutta... Katsotaan. Vähän kun tänään niinku... Virheitä on suoritus vai ei. Oho, kahtokaa mikä lippa siellä. No niin, nyt on kunnon tuudattu auto. Hei, okei, tomoro, moro. Huomenta, huomenta. Millä asialla sitä liikuttaa? Katsotaanpa dokumentit. Löytyykö passista mitään huomatettavaa? Kuva ainakin tässä on, tuo katse on vähän ärsyttävä. Tuommoinen niinku odottava katse. No, nimi on oikea, kuva oli oikea. Sitten mä passportin numero se täsmää. Ja sitten tuokin täsmää. Ja 26-vuotias. Ja auto nyt ei oo ruosteinen, niin ainakaan tämä ei oo meidän yksi kohteista. Mutta joo, herra hyvä nousee autosta. Katsotaan tuo auto läpi äkkiä. Tämmöisellä tiimarin valolla, niin sanotusti. Niin eikö vaan tutki tämä. Tämä vissiin niin menee läpi tämä äijä kyllä. Vaikuttaa sitä teillä mitään niin saattavaa, mutta aina pitää kahtoa. Paitsi tuo kommentti on vaan tommonen hermostuneen miehen kommentti sitten, että... Ei sillä mitään ole. Tutkittaapa sitten tuplatarkkuudella, kun tuommoisen kommentin heitit siltä. Niin täällä niinku tavallaan ei oo mitään, paitsi rengas. Sitten onko renkaassa jälkiä tai missään näissä että korissa niin kuin ei taida olla. Ja nyt tosi tarkkaan kahtoo. Onko tuossa merkki? Ei, joku ruosti paska. Ei tällä vissi oikeesti oo mitään. Mikäs maalla tämä oli? Kakastami, joo. Eli vaikuttaa, että kaikki on kunnossa tälle äkkiseltä. Eli herra hyvä ja istuu autoon takaisin. Hyvä, eli päivän jatkoa sulle ja muista aina varovasti. Eli joo, taas jännittää, koska aina saattaa jotain unohtua. No joo, hyvää päivän jatkoa, sun morjo. Moro moro. Silmät kiinni, en kato. Kuuntelepa ääniä. Okei, hyvä vihreä ääni. Sitten tulee tämmönen kuorma-auto täältä. Ainakin pinta-alla on mitä tarkistaa, niin saakelisti. Mutta tämä aika ruosteen ei oo kyllä. Huomenta, huomenta. Mites äijälle? Mitä? Eikö vaan saa dokumentti otettua? Mitä? Eikö tuosta? Mä tohon jotenkin sekaisin. Joo, sori, tässä on vaan huono aamu. Heräsin väärällä jalalla. Mä täällä näköjään karkolisti, okei. Kuvaa. Miehen nimi on Aino. Suomessa on naisen nimi. Aha, se ei täsmää. Okei, niin ensimmäinen. Se on tuollainen tuonne, että väärä. Okei, nyt katsotaan varmasti se laittaa. Joo, väärä. Se täsmää. Tämä on tuo Erikkeen kansalainen, tällä on myös tuo tullattava, eli tämä automaattisesti hylky.
36, okei. Nyt näyttää, että se tulee autosta nyt pois. Katsotaan tuo öljypohja vuottaako. Jos toi tiputtaa, se ääni kuuluu. Kuuletko itse? Ihan tarkistetaan vaan, että katsotaan, niinku toimii sitten. Ei mitään huolta. Tämä ei ole ihan aikapommi selvästi. Ainakin ohjaamo on puhas. Konehuone. Näyttää olevan, että ei ole mitään laitettu piiloon. Ja sitten keula. Alukaanit, kaikki renkaat näyttää hyvälle. Älä moro moro. Joo. Tämä nyt näyttää, että niinku ei ole mitään salakuljetettavaa vaikka tällä autossa. Tosissaan pitää olla kuorma purkaa. Täällä on niin paljon tavaraa. Hei herra, odottaa rauhassa. Ei ole mikään kiire. Jos on niinku kiire, niin ole hiljaa. Päästään nopeammin pois. Ainakin paljon tämmöstä niinku lannutetta täällä. Sitten ruvetaanpa tutkimaan. Kannat merkataan kaikki. Mä haluan tätä niinku täsmää kaikki täällä. Me ei kyllä ei ollut näin paljon tavaraa kellään mukana. Eli nuit on vissiin kaikki. Merkatusta pitäis nyt tsekata täältä. Eiku. Onko tuo uuni? On joo. Mä tavallaan verrata. Biohazard 1/1. 17. Mä lannutetta se tässä mä. Kaksi nuita, kaksi ranke. Kolme tässä mä toiletti yksi. Okei, eli karkolista oikein. Mutta. Koska nyt kansalaisuus on väärä. Niin kuin sanottu, ja sitten tullattava on, niin se automaattisesti hylky. Mulla pitää tämä kamaa sitten tutkia, että täällä ei ole mitään. No joo, näyttää aika puhtaalle kyllä tälle äkkiseltä kahtelleen. Joo, en nyt rupee mitään rikkomaan, niinku näissä ei oo mitään, ellei täällä oo, joo. Elikkä sitten tuli sulle nyt töitä, laita hakamaat kyyttiin. Meikä laittaa raportin valmiiksi tossa. Nyt viisi pitäisi niinku laittaa tänne niinku tämä. Ei karko, koska nyt karko tässä. Mä tuli se viime video, tuli se kommentti, että viimeksi meni väärin tavallaan. Mutta nyt kun karkollista täsmää, niin se ei tähän tule rukkuseen, vaan tulee tämä, niin kuin, tämä entry-regulaation on nyt se syy. Ja kun mä en tule niin kuin, taululla, on se määräys. Tuolla on se lappu, että näitä ei saa päästä erkeen kansalaisuudella, onko tullattavaa, niin. Eli joo. Saatiin nyt vikalistaan 3 ruksia saatiin. Nyt ei kovin paljon ole, mutta jos puolet menee väärin, niin se on vasta hylky, hei. Eli. Joo, tää nyt ei oo mitään niinku syytä pidättää, kun mä en salakuljeta mitään, mutta. Nyt toivon mukaan kaikki nyt menee oikein. Saat lähtee takaisin kotia, hei. Joo. Jännittää nyt pikkasen. Meneekö nyt? Kyllä pitäis oikeesti mennä oikein. Eli kun tulottava on ja varkaus on automaattisesti hylky. Passit ja nimet väärin, niin hylky. Ja pääsy on se regulaatio, niin kyllä, kato. Naps, naps, naps. Aletaan oppia, hei. Kohta saa ylennys taas, lupaillaan siltä. Olisi kiva lähteä kylille, mutta en saa kerkiin lähteä. Meidän tässä näitä ammoja edelleen. Okei, tää läksi sieltä vilkastaiti, joo. Päivää, päivää. No, mitä saille kuuluu? Onko ilmoja pidetty vai? Kuva on aivan samanlainen. Tämä paitakin jopa päälle. Ja sitten katsotaan nämä perushommat täältä. Ja tässä mä en tästä mä. Joo. Riittää kaupata. Ja katsotaan, onko tarjolla jotain. Tämä, sä koet 24-vuotias, että kyllä varmasti oo. Ja voit tuo ostaa saluvat. No ei.
Eli vodkaa sun muuta... Onpa kallista. En mä kyllä nyt tällä kertaa sori osta, kun on noin kallista vodkaa. Mutta joo, tämä on perinteinen homma nytte. En tiedä, onko käynyt aksi, mutta ulos autosta, niin katsotaan tuo... Katsotaan tuo öljypohjan vuoden, hei. Siihen vaan menet seisomaan siihen noin. Oi joo! Mä auto varmaan helpottaa, koska täällä ei ole oikeastaan mitään niin kuin hirveästi pinta-alaa ees. Tämä auto ei esim. Ruosteidenkaan, niin... Nyt ei sitten vissi, että tässä ei oikeastaan mitään huomattavaa, mikä se oli kansalaisuus, oho. Niin kansalaisuus oli erikkeen, joo. Mutta kun ei tulla tavalla, niin saa päästä läpi. Joo, menepä nyt autoon. Tämä on aika äkiseltään niin tarkistettu, mutta epäilen, että nyt ei kyllä mitään oo. Nyt tälleen niinku... Vähän niinku pikana nyt lyyvän tuo. Joo, hyvää päivän jatkoa vaan. Ajahan varovasti. Okei, se oli helppo. Niinku arveltiin, että ei ollut mitään pilotettua juttua. Ja sitten neljäs. Tuolla on muuten viides tuolla ruoste. Ja tuo pitää taakse sitä tarkemmin, tuolla on se lappu, että ruosten auto tuolla. Päivää. Passia vaan. Noin, kiitoksia. Kato ottaa. Kuvaakin on taas otettu just äsken. Onko tuolla niinku rajalla joku passipiste, että voi ottaa kuvaan, kun kaikilla on samaa kuvaa ja vaatteet. Tai nyt samaa kuvaa, mutta on ihan niinku saman näköinen äijä. Niin nimi ei tässä, mä heti tulleen. Huuto, ja tällä näköjään tää on karkollista, mä erkeä joo, tämä... Mä josten huijari taas. Tää ei tule pääsemään läpi. Joo. Eli eikö vaan herra hyvä, no se asso katsotaan tuo... Sisusta äkkiä, ettei oo mitään niinku... Laitettu sen piiloon. Ihan semmonen nopea tarkistus vaan. Tää on tämmönenkin luukko, ho. En mä likaan mitään paikkaa. Täällä on kaikki muutkin paskassa valmiiksi. Täällä ei puhu paskaa nyt. Yrittää laittaa meidän syksy, tämä on lianut tämä varmasti. Joo, ainakin sisusta näyttää hyvälle. Rengas on ihan puhki, mutta siihen ottaa kantaa, kun se ei ole meidän homma. Otetaanko sieltä tämä ulkopuolista, ruvetaan tuota kuormaa taas kohtamaan täsmää kuin kaikki. Tämä on tosi selvä tapaus kyllä muutenkin jo. Mutta pitää nyt tarkistaa tuo kuorma taas. Kato, saippuakin löytyy täältä vaikka mitään. Joo, ihan rauhassa vaan. Mä en ymmärrä, eikö mä nuo kansalaiset oikein tietää, ne ei saa tulla näiden kamojen kanssa vai miksi koko ajan tulee, niin kun ne yrittää vähän vittain tulla. Ja luistaa, että niinku kantaa tuossa korviin tieto, että tänne ei saa tulla, jos on niinku kavaa mukana. Nuilla, niin silti tulee jatkuvasti tänne. No, ei ota kantaa. Nyt tämä lakittaa tälleen. No nytte. Miks tämä niinku pätkii tälleen tämä? Okei, no nyt se toimii. Hiiri varmaan vähän heikolla hapella taas. No, se on kaikki. Tavarat katsotaan tarsimään kuin karkolista, vai pitääkö sekin laittaa ruksi. Sementtiä 10, suoppia 3, medikkikreittiä 2, potaattosäkkiä 5, radioaktiivinen materiaali 1. Okei, eli kaikki tässä mä täällä. No tuolla laitetaan valmiiksi tuo jo. Niitä äkkiä pikatarkistuttaa, että löytyykö tää mitään roskaa. Niin tämmöstä huumetta. Drugs. Ahaa. Raakile. Entä mitä saa auki? Katuskin tässä mitä on. Joo. Eikö vaan. Tuli ihan jälleen röökin tavalla hommia nyt. Sori vaan. Aina aie istu röökillä, kun mä niinku laitan tänne hommat. Eli joo, tämä on
niinku Askolikin tuo tavallaan kakkosukko, niin niinku vaihtaa kyytiin ja nyt valitettavasti tänään pääsen maahan, mutta oli ojan kippa tuo kamatiin pääsit sitten kyllä, vinkki. Että tänne ensin passi kyllä pitäisi uusia joo, että ei ihan onnistu. No mutta joo, kuitenkin. Me varmaan nähdään taas joskus. Joo, so, kiitoksia, hei hei. Nyt sitten täällä on jo niinku jakson viimeinen auto tulossa. Mutta kyllä tänne tapahtuu mitään, mutta kyllä näitä autoja on tullut täältä. Nyt en rupesi aloittamaan uutta päivää. Mä pelaan tämän päivän loppuun, sitten lopetan nauhoituksen. Eli joo, saatiin oikea tuomio, hyvää. Tämä on taas saman näköinen kuin äijä kuin äsken. Tuli saman näköinen äijä. Oliko se kolmas? Joo, toivottaan parasta. Pelätään pahinta. Eli karkolisti on, tää on kanakin mukana, okei. Okay. No se tässä, mä hyvää. No se kittas, mä hyvää. Mitä hittoa, eikö täsmää? Miksi mä en saanut katsottua, hei? Mikä tämä homma on? Mistä mä nyt katsoisin tämä ei? Akaristanista, hei. A requirement for drivers to have a cargo list is introduced. Hetkinen. Seko, miksi mä voin joko... Mä pitän katsoa listaa. Hei, otapa hetki siinä. Tää on kaksi kanaa, piti olla yksi kanaa. Mitä hittoa? Haha! Tai ei saa näköjään laskee. Kahteen kanssa laskea ei. Sitten tuo kai ei taas. Okei, tässä on alkaa haehtoja mätää paska tässä. Tulehän nyt autosta hei pois. On sen verran sekava soppa, että nyt pitää niinku... Mä tässä nyt kahto, että sulla alkaa tuo karko nyt ei valittavasti taas mättävää lista hei. Katoppa tonne autoon, pitäis olla yksi kanaa. Kato tuonne. Tuossa on yksi kanaa, sulla on kaksi kanaa. Lasketta yhdessä. Yksi ja kaksi. Miten listassa on ilmoitettu yksi kanaa? Vai menetkö, että niinku tässä matkalla kyllä syntyi toinen kana tuohon? Joo, okei. Okay. Äijä haluaa olla vaiti. No niin, persiala tämmönenkin löytyy. Kannatti ottaa ylös. Okei. Okay. Nyt näyttää sieltä, että äijä on vähän niinku kuseessa. Täältä jotain loppuu tämä ruosta, niin se laakulee tästä kiinni. Se on hyvä, mutta katsotaan kaikki yksitellen sille järjestää. Eli katsotaan vaikka tämä konekoneekaan. No se näyttää hyvälle. Aha, alkoholia löytyy. Täälläkin kaksi tämmöstä kiellettyä. Täälläkin on okei, no niin. Kanat on vissiin niinku puhtaita. Ei oo doupattuja kanoja. Vai mitä? Saan kanasta kuvaa. Saanko mä kuvaa? Sain. Tässä on näköjään enemmän sitten hommaa. Tulee tää niinku tavallaan suoraan purkuhommi, eli... Tuolla on selvästi tuo merkki. Katsotaanpa nyt tuo. Eli alkoholia oli kaksi. Okei. Okay. Tuolla löytyy itse kolme alkoholia. Nyt on löydetty neljä. Joo. Nyt on kamat tsekattu. Laitetaan nyt puukko pois. Sitten mennään tässä kautta semmonen homma, että... täällä on tämä penkki vielä. Nyt jouduttaa sun nahkapenkki rikkomaan, sori, mutta... Ymmärrät varmaan käytännöt on käytännöt. Pakko ne on paskoa. Ja täälläkin ihan viinaa. Noi. Voi saatana juoppakin tuossa olla ilman viinaa rajallakaan.
No tämä pitää niinku tämän ja pidättää sitten. Eli nyt tehdään semmonen että... Tääkin tuon nyt uduksi. Mä en tiedä, että tätä ei varmaan tule tähän, mutta... Okei. Okay. Mä pitäisi tämä nyt tämä... Valitto. Eli passit on voimassa, eikö se ole? Tuossa on tuo Augusti. Tämä numero. Miks tää oli tämmöstä punaista huuttaa tämä? No tota nyt en ymmärrä. Hei, kuka kävelee? Pysy paikallaan perkele. No joo, semmonen homma, että tekeläinen pitää pidättää. Sori, nyt ei mulla muuta vaihtoehtoa oikeastaan saa. Tuli sen verran viinaa, että... Yhden pullon nyt ymmärrän, mutta se on 5, niin sitten... Kyllä häkki heiluu valitettavasti. Kato, saatiin ylennys. You can call Vlad. Toko me vittistuus. Okei, saahan työkaluja sitten. Okei. Hienoa. Näitä on katsotaan pistolin paljon, kun otetaan talteen. Pakko oli ottaa, mulla on muuta vaihtoehtoa. Mä en tässä saa pölliä. Toivon mukaan saa. Mä en muilla mitään, että mä voisin kyllä tuon puukonkin vaihtaa tuoreisiin tuosta. Ei sitä kukaan huomaa. Noi. Eli työpuhelin saattiin. Tämä on Fladi, tämä on asekauppas, okei. Okay. Mitä sinne oikein tilaa sitten? Mä ajattelin, että täältä panoksia pistoli, mutta se taisi jotain paskaa se äijä. No, meidän pitää nyt laittaa tämä auto pois. Mä en tiedä, pitääkö meidän niinku, tänne listaa merkitä. Ei, että nyt varmaan tarvinnut mitään merkitä, onko se piti pidättää. Niin tuli sun niinku salakuletta ja... Ei ole välillä mitään merkattaa sen listaa varmaankaan. Sitten mä tuon varmuuden vuoksi tuohon. Eli joo. Tänään saatiin tähän jaksoon täydellinen päivä. Ei tehty yhtään virhettä. Se on niinku tavallaan jo kehitys, että ollaan niinku, saatiin ylennys ja virheetön päivä. Mä otan oven kiinni, että ei tule itikoita. Mitä niinku se äijä nyt tilaa sitten? Jotain niinku päivittäisiä tarvikkeita vai? Tää. Kuulitteko, toi kotelainen niinku piti ääntä nyt, hei. Pitää mennä panoksen 120. Sitten tilaa sen, kun tarvitset panokset vai? Mitä? Mulla on 2 paistaa, mulla on 120. Okei, okay, aika isoja lippaita nykyään tälle. Mitäs täällä nyt paukutettaa, hei? Ja voit niinku ihan hiljata nyt olla. Nyt on yöaika. Ei saa kanat nukuttua. Sun kanat ei saa nukuttua, kun sä riehut tällä saatana. Joo. No. Mutta öitä vaan, öitä vaan. Mä voin laittaa valolle päälle. Ei tarvi päältä pimmeitä sitten. Ha, joo, lähdetäänpä sitten nukkumaan. Ja sitten ensi jaksoon pelataan taas uusi päivä. On hyvä, että saatte noita ammoja, niin jos tulee hyökkäys, ei tarvi sitten pelata, että tuleeko niinku turppaa. Tännekään ei pääse. Joo, oli hyvä. Mä katsoin, että meidän perusvämo, mutta hyvä, että saatiin onnistumisia tarpeeksi. Joo. Kiitoksia kaikille ja mehän palauttaa sitten huomenna taas. Että kiitoksia ja... Tulee puhelu. Joo, hei hei.